Ei tässä enää mitään järkeä. No ehkä noin just riittää huomenna illalliseksi. Olimme Saaran kanssa jo pitkään haaveilleet kevättalvisesta pilkkivaelluksesta. Tänä talvena päätimme toteuttaa tuon haaveen ja lähteä Käsivarren erämaahan tarunhohtoisille rautuvesille. Raudun jäljillä. Rautu on niin paljon, että sitten jos tämän kaiken syö, niin saa jonkun kiihtikohtauksen, että ei mitään jakoa. Huhhuh. Tuo on ihan huhtikuun loppu ja tultiin tänne Käsivarren erämaahan vähän rautua narraamaan. Ja kuten kaikki varmaan huomasi äsken, niin tänne tultiin kelkkakyydillä vähän lähemmäs pelipaikkoja. Syy miksi me otettiin toi kelkkakyyti, niin ensinnäkin viikossa tänne ei kovin kauas pääse, tai sitten siitä tulee pelkkä hiihtoreissu. Ja toinen syy on, että Saara on raskaana, raskausviikko 20, ja se vähän rajoittaa tuota hiihtämisnopeutta ja jaksamista jonkun verran, niin sitten piti varmistaa, että on tälleen suht kevyet päivänmatkat. Ja mä en tiedä, oliko tää uusi uutinen, en tiedä milloin tää video julkaistaan, oliko ihan vanhaa tietoa, mutta tällä hetkellä kun tätä videoa kuvataan, niin vauva on vielä mahassa ja me ollaan täällä kairassa. Miten sulla sujuu ensimmäinen ylämäki? Mikä ylämäki tää edes on? Ja silti hengästyttää. Otetaan kyyti tänne kauas ja sitten huomataan, että ei jakseta hiihtää takas, niinkö? Siinä on Kopmajoen tupa ja tuolla on Somasjärvi. Me ei mennäkään tuonne Somasjärvelle nyt. Saatiin pieni tärppi ja tässä on vielä joku parempi rautupaikka suht lähellä, niin jätän vielä matkaa sinne. Varmaan tästä Somasjärveltäkin ihan hyvin sais. Mä en siis oikeasti itse tiedä raudunpilkinnästä yhtään mitään. Kaikki tää perustuu puhtaasti googlaukseen ja pariin paikallisääntämään tärppiin. Että kyllä mä luulen, että mun suunnilleen oikeat kamat on mukana. Kaira ainakin tuli. Jatkovarrenkin kävin nostamassa. Myös varaterän. Jos ei muuta saa, niin vedet saa. Kyllä nyt yksi rautu otetaan täältä. Se on vähän jyrkempi kohta. Mä en tiedä mikä homma tää nyt on. Sitten toisen puolelle kertynyt tommonen ihmettelevä lauma. Poroja joka puolella. Ja lisää. Aivan mahdotonta. Oho. Tää yksihän tulee ihan tähän. Tää yksihän tulee ihan tähän katsomaan. Ensin niitä oli 3, sitten niitä oli 10. Nyt niitä on jo 10.
Mitä tässä nyt voi tehdä? Silleen kalalle haluis, mutta tuntuu, että on jotenkin valvova silmä alla tässä. Kaikki mitä liikkuu, niin täällä pari silmäparia tuijottaa. Evästauon aikana he ovat asettuneet tänne kodiksi. Meillä on reikä. Juhuu! Uhu. Siellä se taas on. Ei, nyt se ei saanut ahkia auki. Äsken se oli vähän tonkimassa ahkia sisältöä. Tässä on varmaan vähän liian syvää. Tää meni tosi syvää. Vaikka me ollaan aika lähellä tässä rantaa. Tää on tätä kunnon pilkkilomaa. Just sellaista kuin oli mun mielikuvissa. Voi vaan loikoilla auringonpaisteessa toppavaatteissa ja on lämmin. Ja sitten on kuitenkin sellainen pieni toivo tossa toisessa kädessä, mikä ylläpitää tätä niin kuin meditaation kaltaisesti, että ei voi tehdä muuta. Inspiroiduttiin pilkkivaelluksesta Mehtämikon myötä, joten nyt on myös Mehtämikon inspiroimat iltaruuat, makkaraperunat. Mä en tosiaan tehdä tämmöiset intialaiset makkaraperunat, missä on intialaista maustetta, karamellisoidaan sipulia, ja sitten mä pilkoin ton jalapenon ja valkosipulin ja sitten sinne tulee herneitä. Ei tullut kalaa tänään. Kello alkaa olla 9 ja mitä sä olit tehnytkään tonne? Sitä intialaista pyttipannua. Okei. Se ei ole rautua, mutta näyttää aika hyvältä. Aamulla uusi yritys. Aamulla uusi yritys ja silloin tehdään useampi reikä ja käydään vähän tossa kauempanakin teltasta. Ehkä se on etäisyys teltasta, mikä ratkaisee. Mä kuulin, että aamulla ja iltapäivällä on paras syönti, että iltasyönti ei olisi ihan paras, mutta en mä tiedä mistä sen tietää. Mä luulen, että nämä on myös tällaisia uskon asioita enemmänkin. Meillä oli vielä tämmöistä jogurttiikin tähän. Tästä tuli aika tulista, niin tää jogurttikin oli kyllä hyvä lisä vielä. Pienellä tuunauksella. Tää pyttipannukin, tai siis pyttipannuahan tää on. Mutta sitten tälleen intialaistain maustettu. Ja aika pieni lisä ja sitten kuitenkin saa niinku lisää siihen tulisuutta ainakin. Illan hämärtyessä värit valtasivat taivaan. Yli kettu. Kävimme katsastamassa suunnittelemaamme huomista reittiä. Tarkoituksenamme oli hiihtää valtiojen vartta pitkin eteenpäin. Korkeat harjot kuitenkin asettaisivat haastajan etenemiselle pulkkia vetäen. Hui. Tästä melkein pääsi ahkioille tässä, ei nyt ihan. Mutta ei me haluta tänne ahkioidenkaan. Arvaas mitä puuroa meillä on. No, mitä meillä on? Mokkapalapuuroa. Saatiin näitä meidän kaverilta joululahjaksi, niin nyt testataan. Mä olin vähän skeptinen, koska en tykkää suklaapuurosta. Mut siis musta on hyvää. Okei.
Ja hyvä. Tai siis kyllä peruspaikka arvomureikä voittaa silti. Kello on 8 aamulla ja aamutoimet on nyt tehty ja testataan ensin näistä vanhoista reiistä hetken aikaa ja sitten lähdetään tonne päin testailemaan seuraavia paikkoja. Mä en tiedä onko se liikkuva vai paikallaan oleva tyyli parempi, mutta kyllä tää sen verran rankkaa porailla näitä. Kyllä me jonkun aikaa aina yhdellä reijällä pysytään. Apua, ne menee tuohon patjalle. Ei saa sinne mennä. Nyt kaireja jumiin. Katsotaan kepsistäkin, että me ollaan vaikka kuinka monta metriä täällä veden puolella. Ja tuolla aikaisemmassa paikkaa jäänpaksuus oli silleen, että tosta kohtaa meni läpi. Miten se voi olla näin eri paksuista eri paikoissa? Vaikka me ollaan ihan vieressä. Tai aika lähellä. Me ollaan ihan lähellä. vieressä tosta noin ja tuolla missä on noin kivet, niin siellä on vasta ranta. Totakin pitää kiristää. Puoli tuntia ainakin mennyt ja se on edelleen jumissa. Jotain uskomatonta tapahtui. Sitä on hakattu kirveellä ja... Jep, mutta sitten kun vesi nousee nyt tuohon reikään, niin sitä ei voi enää mätkiä syvemmälle. Mietin, että johtuuko se siitä, kun toi koko ajan löysti toi jatkovarsi, niin jos sä vähän kairates vispannut näin. Ja muutakaan selitystä ei kyllä keksi. Alaspäin pääsee, mutta... Oho. Ei vitsi, mikä homma. Hei vitsi. En mä tiedä, miten se voi olla näin syvä jää tässä yhdessä kohtaa. Niin, koko ajan tosi lähellä. Se oli ihan siitä lopusta jumissa. Ei vaan ihan puhki. Miten voi olla näin vaikeeta? Oho, Näin syvältä. oho, jatkovarsi loppuun asti. Oi vitsi. Tohon asti. Mun kainalo. Niinku kengät jalat. Ei me Uskomaton. oltu lähelläkään tuolla varmasti. Se vaan jäi jumiin. Kairasi liian kovaa siellä. Pitää mennä rauhassa ja sit välillä ottaa noi hötöt pois sieltä. Tekniikkavirhe. Pitäis vielä joku toinen kairata tähän viereen. Oi. Morjes. Ja 2 tunnin päästä. Jep. Mä luulen, että jatkossa meidän taktiikka on, että 2 reikää per järvi. Ja niistä kalastetaan piste. Tuohon menee niin tuhottomasti aikaa ja on aika raskasta porailla aina. Tai silleen, että ei tässä ehdi kalastaa muuten. Hyvä, ettei pilkki tipu tänne reikään, kun välillä meinaa nuokahtaa silleen. Me piti mennä niinku valtion reunaa ja me ajateltiin, että siitä pääsis. Olisi siitä joku mennyt ihan siitä niinku sen Sulan koskeen vieressä. Semmoista kapeeta koskeen viettävää kaistaletta pitkin. Ei kyllä itse uskalla, että sit kun se ahkio lähtee sinne tipahtamaan, niin voi mennä itse perässä. Mä luulen, että helpoin reitti on, että kun menee vaan tonne ihan ton tunturin päälle ja sit sieltä laskettelee alas. Tänään on kyllä kevyempi päivä kuin eilen. Eilen oli ihan semmoisesta loivasta pienestä ylämäestä hapatti ja hengästytti, mutta tuntuu vähän normaalimmalta.
Tässä vaiheessa olimme vielä täysin tietämättömiä, mitä kummallisia asioita tulisi hetken päästä tapahtumaan. Tilanne tuli niin yllättäen, että me alkuun edes tajunneet kuvata sitä. Eli juttuhan meni niin, että me Saarankaan tultiin tuolta mäkeä alas tähän meidän kohdejärvelle ja oltiin kuultu, että tässä on semmonen hyvä rautapaikka. Sitten me nähtiin, että täällä on 2 kelkkaa ja täältä nyitään rautua koko ajan. Makkarat oli tulilla ja heti tarjottiin pannosta kahvia ja sitten me tultiin tähän viereen sitten itekin pilkkimään ja ei, sekin pääsi irti tossa. Ja tässä välillä on tullut noin vaan. Niin, tää siis on ihan naurettavaa, mitä tästä tulee täältä. No niin. Huhhuh. Tässä on joku parvi ollut koko ajan. Sanoi, että monta tuntia ja yli 100 kalaa nousi. Ja oli niillä ihan kunnon sellaisia tämmöisiä isompiakin. Pääasiassa se oli tällaista ihan pikkusta. Niin. Saitiin hyvät tärpit, niin jep. Heti nousee. Oikein ranneliike, niin silleen se tulee. Kyllä. Ja ihan hetkessä, menikö se sinne? Ei se vaadi kuin oikea paikka ja oikeat neuvot ja parven kohdalle. No nyt tuli isompi. Wow. Yes. Antoi meille hyviä vinkkejä raudun kalastamiseen. Mitä itellä ei ainakaan en ollut tiennyt, että kun laittaa sen sinne pohjaan, niin sitten vähän möyhii sitä pohjaa sieltä ja sitten nostaa sen mahdollisen, jos siihen tulee jonkun näköinen. No voi. Oi vitsi, se on iso! Ei vitsi, se oli iso! Ei! Se oli ihan valtava! Äkkiä! Voi ei! Pääsi ihan tossa. Kato, vei katkes tää. Oho! Hei, nyt tarvii jonkun pilkin sinne. No mut näin se käy se raudun pilkkiminen, herranen aika. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Aivan järkyttävän kokoinen. Se nykäisi ihan kunnolla. Wow. Kun mä olin just sanomassa, että tälleen heilutellaan ja sit sen tuntee siellä, mut no onko siellä nyt kiinni kala sitten kuitenkin? No se oli ihan sintti, ei haluta sitä. Ja siis tässähän ei oo edes nyt tällä hetkellä toukkaa edes. Toi on joku tommonen vaappu ja sitten morri, niin sanoi, että ei tarvitse toukkiakaan. Mutta kyllä se toukka auttaa kuulemma. Vitsi, siinä oli niin iso rauta. Oi ei. No on toikin ihan ok, mutta siis se oli sellainen ton kokoinen. Oho. Siis silleen, että se ei mahtunut kääntymään tässä. Niin, että melkein sait sen kädellä. Melkein sain sen kädellä, kun se ei päässyt pois tästä. Nyt mä otan sen sieltä vielä. Mut se iski heti. Ihan heti. Ja kunnon semmonen jytäys. Pitäisikö siinä olla sit ne toukat? Ne pitäis laittaa, mutta jos se onkin siinä alla. Mä olin kelaamassa pois ja laittamassa toukkia. Sitten tulee tämmönen ihan hyvä kokoinen, mutta ei tääkään sellainen iso ollut. Niin sitten ne sanoi, että jos tulee iso, niin ei tule pientä enää, niin sitten just kannattaa silloin kun tulee iso, niin heti perään vaan voi tulla toinen iso. Vitsi. Se oli niin komea. Ei tässä ole enää mitään järkeä. En ala edes laskemaan, kuinka paljon tässä on. Mutta tässä on muutama myös noilta. Mitä ne antoi ne moottorikelkkailijoille? Niin, ne antoi meille, että jos me ei itse saada mitään, mutta Kyllähän noita tuli aika paljon. Nyt on aikamoinen fileeraus rupeamaan ja sitten vaan pannulla paistumaan kaikkia. Onneksi nää säilyy aika hyvin täällä. En usko, että huomenna aamulla herään pilkkimään, kun mietittiin tuossa, että 5.45 ylös ja pilkkimään. Mä luulen, että huomenna vaan
edetään Toskalijärvelle ja toivotaan, että sieltä ei tule mitään tai tää tulee isoa. tää on vaan joku iso. Yhtään niinku pikkurautua en halua kyllä enää. Kyllä, tässä on aikamoinen syöminen, kun tän pistää. No varsinkin tollanen käsittely. Niin ja käsittely varsinkin. Siis herranen aika, tässä on niinku kymmenittäin näitä kaloja. On tässä muutama ihan kunnon, tai no kunnon, mutta tämmönen rauduksi ihan ok. Meidän mittarilla ei nyt iso kala kuitenkaan, mutta tavoitteeseen päästiin, eli tavoite oli 1 kala. 1 rauta. 1 rautu, niin siinä on muutama rautu. Sinänsä vähän harmi, että ei viitti hirveästi kalastaa nyt hetkeen. Tostakin ihan vaan koko ajan vaan tuli ihan jatkuvalla syötöllä. Mä sain Saaran isältä Timolta väitöslahjaksi tällaisen todella hienon kaiverretun Martinin fileerausveitsen. Niin kyllä on veitsen arvoinen kalasaalis nyt, kun tätä ensimmäistä kertaa pääsee käyttämään. Se ei ole veitsistä kiinni. Veitsi on tosi hyvä. Mutta ehkä käyttäjästä. On meillä tätä kalaa, millä harjoitellaan. Tää päivä menikin vähän paremmin kuin ajateltiin. Eka mietittiin, että päästäänkö me tänne, että onko toi lasku liian jyrkkä tai jaksaako sitä nousta, kun Saaralla oli eilen aika rankkaa toi hiihtäminen. Nousu ei ollut niin rankka ja lasku ei ollut niin jyrkkä. Ja sitten seuraavaksi me mietittiin, että päästäänkö me tästä jäästä läpi, kun tuolla oli ongelmia jo siitä. Mutta sitten täällähän oli kaksi kaveria ja ne oli jo valmiiksi tehnyt reikiä ja vähän laittoi reijän alkua meillekin tällaisella akkukäyttöisellä porakoneella. Sittenhän tätä kalaakin alkoi tulee. Eka mietittiin, että päästäänkö tänne ja saadaanko edes vesiä ja nyt on sitten tällainen työmaa tässä edessä. Tämä on aika mieluisa työmaa laittaa näitä vaan fileiksi. Paljon sä meinaat vielä? Niin monta kuin tähän mahtuu. Tämä yksi kupilkallinen filettä, niin eiköhän se riitä. Tässä on tämän päivänä ruokaa ja kyllä tässä huomisellekin jää vähän. No ehkä just riittää huomenna lisäksi. Ehkä just. Mä en siis tiedä, mikä tässä olisi järkevin tapa. Mä nyt suolistan näähän nyt varmaan jäätyy. Vai kaivaako johonkin, laittaako muovipussia ja kaivaako johonkin lumen sisään. Musta tuntuu, että ne on jo nyt vähän niin kuin jäässä. Niin. Ehkä tehdään silleen ihan vaan näön vuoksi. Vähän niin kuin me tavallaan tiedettäisiin jostain jotain. Siitä sit vaan. Mahtuuko vielä? Mahtuu vielä. Suola mylly oikein mukana. Saatiin Vegesakelta tuliaiseksi tämmönen havusuola. Sopii varmaan ihan tähänkin. Joo, Sakelle terveisiä. Jep, tää on hyvä. Siellä jossain on kyllä muusikin alla. Oi vitsi, tää näyttää hyvältä. Oi. Oi vitsi. Oh. On muuten pikkasen hyvä. Tulee vähän rautusleipiä. Siinä on pannulla paistettu perunarieska. Sitten tulee vähän cheddar vuoltuja lastuja siihen ja sitten pistetään päälle rautupalasia. Olisiko vielä sitruunaa pieni tiraus? Ihan sitruuna. Sitruuna löytyisi. No niin. Oho. Ja sitten vaan vielä vähän tilliä. Semmonen siitä tuli. Sitten voidaan tehdä siitä tämmönen leipätasku. Noin. Rautu cheddar leipä. Ei vitsi. Wow. Olisi ihan letulta. Ihan täytetty suolainen lettu, missä on.
Aivan täydellistä. No, kyllä se näyttikin siltä. Oli tuo eilinen päivä aika huikea. Jos miettii mistä se lähti, Kaira meinaa jäädä jäähän kiinni eikä saada ylös sitä ja tulee semmoinen pieni epätoivo, että tähänkö tää kalastus nyt jäi. Kaikki meni tosi hyvin. Tämä oli jotenkin absurdia. Eihän tässä ollut niinku mitään järkeä. Niinku, sitten laittoi vaan takaisin ja sitten vaan nyki lisää sitä, että ehkä vähän tuli innostuttua liikaakin, että rautua on niin paljon, että sitten sitä kaiken syö, niin saa jonkun kiihtikohtauksen, että ei mitään jakoa. Huhhuh. Mutta oli se hienoa. Sarkissa elämänsä ensimmäiset raudut. Aika monta tavoitetta on nyt tältä reissulta täytetty, että tuli rautu. Tuli yksi kala. En mä tiedä mitä tästä enää tarvii. Katsoa jos tulee jotain muutakin kalaa kuin rautua. Että joku harjusta tai joku muukin, niin olisi ihan kiva saada. Jos tulee rautua, niin ei voi sanoa, että sekään mikään pettymys olisi. Täällä on kyllä uskomattoman kaunista ja valkoista ja kirkasta. Tuntuu, että pitää olla joko aurinkolasit tai silmälaput päässä koko ajan. Silleen päiväsaikaa teltassakin sisällä pitää olla tyyli aurinkolasit päästä ainakin siristellä silmiä. Että siellä on niin kirkas siellä teltassa sisälläkin. Että pitää ottaa nämä tummemmat aurinkolasit käyttöön. Ehkä ihan pikkasen pitää vielä siristellä nääkin päässä. Että on tää kyllä. Tulee lounasta. Näitä samoja hamppareita kuin oli siellä barraksella. Ne oli niin hyviä, niitä satai-hamppareita. Tää on ensimmäinen kerta, kun me tehdään lounasta tälleen talvella keittimellä. Ellei sit olla oltu niinku lähtökuopissa vielä. Mut matkalla ei olla tälleen koskaan kaivettu. Aina on ollut termarit. Kyllä on hyvä. Oh. Kolmas päivä oli alkanut kirkkaana, mutta hiihtäessämme Meekonlaaksoa pitkin kohti Toskaljärveä säätila muuttui äkisti. Lumipyryssä näkyvyys heikkeni ja pinnan muotoja oli vaikea havaita. Suunnistaessamme piti turvautua kompassisuunnan lisäksi GPS:ään. Lumipyry kuitenkin hävisi yhtä nopeasti kuin oli saapunutkin.
Nyt ollaan tämmöisellä erityisjärvellä, mihin tarvii ostaa erikseen lupa. Se alkoi tänään kello 1. Nyt kello on 6. Me ehdittiin tänne. Täältä saa kuulemma harvoin, mutta isoja. Tästähän löytyy edellisen pilkkireijät, niin helpotti kairaamista. Tuli maailman pienin rautu. Eli se tarkoittaa, että siinä on joku parvi. Se voi olla, että ihan just tulee seuraava. No niin. No voi vitsi. Samanlainen. Oi voi. Onko tullut mitään? Ei mitään elämänhavaintoja, mutta ei se mitään. Nyt voi lukea samaan aikaan. Mitä sä luet? Luodelehteä. Tämmönen retkeily- ja luontolehti. Tosi taitavia kirjoittajia aina ja yleensä myös niin. kuten Markus. Ja taitavia kuvaajia. On kyllä tosi laadukas lehti. Suosittelen. Eikä tule liian usein 3 kertaa vuodessa vai miten se on tällä hetkellä? Niin, nämä Eevan jutut jokaisessa on niinku tämmöistä taidetta. Mä alan vähän kyseenalaistaa sitä, että onko raudun kalastus nyt niin vaikeaa, kun ison raudun kalastaminen varmasti on vaikeaa. En tiedä kuinka monista laskee tällaista tavoitteluarvoiseksi kalaksi. Nyt taas nykii. Nyt mä sain sen nostettu tohon, mutta onneksi en saanut, koska se oli taas tämmönen ihan minisintti. Mä sellaisia haluaisin ehkä lisää välttämättä. Mä en tonne syvempään jaksaisi mennä, kun sieltä ei ainakaan ole saatu yhtään mitään. Tää on kuitenkin mielekkäämpää silleen, että tulee tätä kalaa, kuin et ei tulisi. Mä oon vielä täällä nekassa tällaista suht jäistä rautua. Nyt näin niin kuin jälkikäteen ajateltuna, niin olisi voinut olla järkevämpää pistää fileeksi vaan kaikki suoraan, mutta tuli jotenkin vaan semmonen fiilis, että jos säilytetään kalaa, niin suolet pois ja sit säilyy paremmin, mutta se on ehkä joskus kesällä näin. Kyllähän täällä nyt jäässä säilyy ihan kaikki. Nyt kun olisi nätti sellainen säkki sitä filettä, mutta en mä tiedä voiko valittaa, kun on tällainen kasan rautua edessä. Et parempi olla hiljaa ja alkaa vaan töihin. Kun tää on jäässä, niin tässä on ehkä paras tekniikkaa vaan vetää sitä vaan niinku näin. Rauturaviolit. No siinä on kyllä taas. Ei se näytä oikein miltään, mutta Kyllä tää on hyvä on. Nom nom. Tällaista ollaan taas rautupilkillä. Kello on 10:10. Jossain vaiheessa oli tavoite, että vähän heräilisi tonne. Täällä maittaa niin hyvin toi uni, että ei sitä viitti keskeyttää. Niin nukuttiin yli 8 ja rauhassa tehtiin aamutoimet ja syötiin aamupalaa. Meillä on tässä niinku yhteen asti aikaa vielä pilkkiä, niin ehkä siihen asti pilkitään ja sitten pitäisi itse asiassa alkaa kunnon sakea lumipyry, niin pohdittiin, että josko tänään menisi tonne Porojärven tupaan yöksi. Olisi sellaista eksoottista autiotupailua, kun tää telttailu alkaa käydä vähän niin kuin rutiinista, niin tulisi vähän jotain jännitystä tähän reissuun kalastamisen lisäksi. Niin. Mutta katsotaan, jos saisi jonkun pannukalan sinne vielä napattua tästä ennen lähtöä, niin meillähän jäi vielä noita kaloja eiliseltäkin, et ei me saatu niitä syötyä vielä. Että kyllä siinä varmaan pizzan päälle muutamat kalat löytyy. Mutta jos oikein kunnon kokoinen, niin se olisi vielä aika hyvä. Pitää mennä laittaa pilkkiveteen, ennen sitä ei saa kalaa.
Onko sulla silmät auki vai kiinni? Kiinni. Ei pysy auki. Ilmeisesti kalaa ei ole myöskään tullut. Ei. Onko sä kattonut, onko sulla syöttejä enää siellä? Ei mä hetkeen. Jossain vaiheessa oli. Siinä on nyt tämän päivän saalis. Saara sai tämän vähän isomman, mutta pieniähän nämä on kaikki. Nyt on ihan kunnon punalihasta. Tuolla pulskalla isoimmalla oli mahalaukku täynnä tällaista, niin toi näyttää ihan katkalta. Tätä olla katkaa siis. Ja se on punalihasta, niin se on syönyt hyvin. Onkohan tuolla noin 2 pistettä järven keskellä, noin Jokasjärven tupa. En mä tuolta muuta tuvan kaltaista näe. Mut hiiritään sinne ja katsotaan, että onko se tupa. Jos ei ole tupa, niin sitten etsitään tupa jostain muualta. Keskellä järveä oleva mökki paljastui vähemmän yllättävästi pilkkiteltaksi. Se varsinainen mökki näkyy tuolla meistä katsottuna vasemmalla. Autiotuvan eksotiikka lunasti lupauksiaan. Tuvassa yöpyi meidän lisäksemme Järvelän saunakeisari Samuli ja ilta vierähti mukavasti mielenkiintoisten keskustelujen parissa. Lepo tuli tarpeeseen, sillä Saaralla alkoi iskeä flunssa päälle. Eikä tässä ole kaikki? Ei ole kaikki. Tää on pelkkää tällaista rautaleivän tekoa tämä meidän video. Aika hyvän näköistä tulee. Et ne on kyllä semmosia vierailuarvoisia paikkoja. Joo. Onpa hyvä kahvia. Joo, sit tuli ihan... Siis keititkö se ihan niinku... Millä? Eiköhän joka tuvassa saa tämmösiä. Ei ole ikinä ennen sairastunut missään vaelluksella. Yö oli aika kamala. Ei nukkunut ennen 5, kun joku 0,5 tunnin pätkään, kun oli niin kova särky koko ajan korvissa ja poskissa. Ja ei kuitenkaan mitään kuumetta, että se on räkäflunssa. Niin jos menee rauhassa ilman ahkioa, niin Markus vetää 2 ahkioa. Ehkä se siitä. Tai sit kutsutaan Marika hakee kelkalla kotiin. Näinhän rauhaksella ja sun voinnin mukaan. Just syötiin aamiaispannarit ja leivät ja heti perään nyt vielä Pizza. lounas, niin jaksaa jatkaa matkaa. Kevyesti menee. On tää niinku 2 ahkioa ja tuollaiset paakut 100 metrin aikana. Niin se on luvannut niinku koko ajan miinusta, mutta tää on ihan sikamontaisen plussaa kyllä. +8 näyttää mittari. Mitäköhän tästä nyt tulee? Pitää yritetään käsitellä noita ja ottaa vähän taas vaatetta pois. Aika rankka päivä tiedossa kyllä. Tätä eilen kyllä laitettiin jo, että en tiedä auttaako, mutta kokeillaan nyt jos vähän lisäilee uudemman kerran.
Meidän oli tarkoitus jatkaa omia reittejä pitkin kohti Termisjärveä, mutta plussakeli ja juuri satanut lumi sekä Saaran sairastuminen tekivät etenemisen alkuperäisen suunnitelman mukaan mahdottomaksi. Meillä ei ollut muita vaihtoehtoja kuin suunnata kohti kalottireittiä ja toivoa, että siellä suksi luistaisi paremmin. Kyllä tää vähän raskaampaa kuin ekoin päivin. 5 metrin välein pitää suksen pohjaa putsaa, niin parempi on mennä ilman suksia vaan. Tää on kyllä tää uusi lumi ja sitten tämmönen kunnon plussakeli, niin ei voi olla ilman karvoja, koska sitten ei pysty vetämään pulkkaa. Ja karvat, vaikka ne kuinka käsittelee, niin kerää ihan jatkuvasti tommosen paakun tonne pohjaan, niin ei tässä ole hirveästi vaihtoehtoja kun kävellä. Onneksi nyt tää hanki kantaa, niin tääkin on ihan hyvä vaihtoehto. Pitää vaan syödä vähän enemmän. Ja sit vielä 2 pulkkaa. Niin, mutta nythän on ollut aika tasasta, niin noin nyt tulee kevyesti. Huomenna näkee sitten Meekon rinteen. Päästiin kalottireitille, niin vauhti koveni. Tulin tänne Meekojärvelle vähän kokeilemaan, että saisiko harria. Tässä ihan Meekopahtaa edessä. Ja löytyi valmiita reikiäkin, niin ei tarvinnut itse porata. Tuossa oli aika kivikkoista ja vedenhakureissulla pari kertaa sai yrittää, kun eka meni melkein mutaan ja asti. Ja tokassakaan ei ollut kuin joku 10-20 senttiä vettä ennen kuin tuli kivi. Että vedet sieltä sai, mutta ei siinä ihan kalasteta. Mutta sitten sain paikallisilta vähän vinkkejä, että minne kannattaa mennä ja missä olisi vähän syvempää. Ja täällä oli valmiit reikiäkin, niin täällä on joku ollut kalassa. Täälläkään hirveän syvää on, mutta on siellä kuitenkin jotain vettä siellä. Eipä sieltä mitään tuu. No ollaan tänään nyt aamulla vähän pohdittu, tai eilen illalla näytti jo vähän huonolta, kun Saara vaikutti aika kipeältä ja pohdittiin tossa, no itse asiassa toi pari kelkkailijaa tarjoutui heittämäänkin meitä tänään ja sitten sanottiin, että mietitään tähän aamuun asti, että mitä tehdään jatkon suhteen ja kyllä se oli se keskeyttäminenkin ihan mielessä, että se on se edelleen vaihtoehto, että tästä kun lähtee tonne baanaa pitkin, niin kyllä siellä tietenkin niitä kelkkoja liikkuu. Tarvittaessa voi pysäyttää, mutta aamulla Saaralla oli jo selkeästi parempi olo, niin päädyttiin siihen, että kokeillaan jatkaa vielä omin voimin. Sitten mulla taas sitten vähän silleen, en mä tiedä onko se tämmöistä psykologista, tai vähän tuntuu, että nenä vähän alkanut vuotaa ja kurkussa joku tuntemus, että ei ole mitenkään kipeä olo silleen varsinaisesti, mutta semmoinen olo, että tästä päivä 2 niin saattaisi olla kipeä. Niin paras täältä lähteä pikkuhiljaa poistumaan. Tarkoitus olisi mennä Saarijärvelle asti tänään, mutta kyllä tässä aika monta ylämäkeä on, että saa nähdä kun vetää pari ahkioa, että miten suksi luistaa ja paljon riittää voimia. Mutta yritetään.
Pakko myöntää, kyllä tää vähän raskasta, mutta siihen nähden, että tässä on niinku tuplasti ahkeet normaaliin verrattuna perässä ja Meekon ylämäki, niin kyllä tää yllättävän hyvin menee. Mä yritän pitää semmoisen rauhallisen tahdin, koska tää on kyllä kestävyyskamppailu tämän päivän nämä nousut. Tuli aika huikea sää ja huikeat maisemat, niin mikäs tässä on hiidellessä. Oli niin kova veto, että lantia myös olki napsahti rikki. Mulla on kuitenkin tässä tää reppu selässä. Jos tää vaan pujottais täältä. Näin. Kyllä meillä siis toiset valjaat tietenkin on, mutta mä haluan nyt testaa. Katsotaan miten menee näin. Tää on ihan hyvin. Ja pitää olla vielä vastatuuli kaikista tuulen suunnista. Tietenkin. Kovassa vastatuulessa hiihtäessä Meekon laakson ylämäki tuntui loputtoman pitkältä. Rutistus oli fyysisesti haastava ja sitä ei helpottanut oman voinnin asteittainen heikkeneminen. Ymmärsin, vaikken sitä tuolloin halunnut itse myöntää, että olin saamassa saman taudin kuin Saaralla. Pakko sanoa, että kyllä tää aika rankkaa oli tää pätkä tänne. Tämmöisessä 8 metrin sekunnin jatkuvassa vastatuulessa, niin tuntuu, että niinku tasaisellakin niin ihan niinku voimat vaan pois. Ja sit kun oli kolmannen tuuli, niin sit me haluttiin viivästyttää lounasta, niin ollaan mennyt ihan karki ja aamupala ja suklaan voimalla tähän näin. Et tuntuu, että ihan energiat loppu kyllä. Huhhuh. Varmaan ilman tuota vastatuulta niin tää olisi paljon kevyempi. Tästä katsoa, että jatketaanko vielä Saarijärvelle, mutta ei tää silleen niinku lihaksissa ole tuntunut niin pahasti, mutta just silleen energiatasoissa niin tuntuu, että ihan kaikki energiat on käytetty nyt kyllä. Tarvii vähän latautua. Lounas Kuonjarjoen tuvalla palautti minulle sen verran voimia, että päätimme vielä jatkaa matkaa Saarijärvelle. Huomenna vointi tulisi olemaan todennäköisesti vielä huonompi, joten ajattelin, että kilometrejä olisi hyvä tehdä alta pois. Se on Saarijärven uusi tupa. No, verkkokalvolle jää. Se ei ole totta. Joo. Kyllä se eilinen lievä puolikuntaisuus piti paikkaansa, että kyllä tähän mullekin iski joku pieni flunssa päälle. Että tästäkin huolimatta on ollut kyllä ihan tosi hieno reissu, vaikka jouduttiin sairasteluiden takia tätä tätä reittiä muokkaamaan. Mutta sitten toisaalta, mikä oli tosi hienoa, niin oli tosi hienoa ihmiskohtaamisia tuolla tuvissa, että pari yötä tuvassa oltiin ja ihan huikeata porukkaa täällä vaeltaa ja
oli hassu huomata, että jos ei melkein kaikki ollut katsonut meidän videoita, niin ainakin löytyi jotain Saara kokkaamaan vähintään sieltä menystä, että kaikilla oli jotain joko blogista tai katteluvideoita, niin tuli semmoinen hyvä fiilis, että kyllä niitä selkeästi täällä erämaassa retkeilijät on kattonut niitä videoita ja törmättiin muun muassa Järvelän saunakeisari Samuliin ja sitten täällä oli vuoden luontokuvaaja Jeti ottamassa toista pokaalia peräjälkeen täällä metsästämässä näin. Ja sitten vielä tähän loppuun ehkä unohtui aikaisemmin sanoa, niin näkkileipämiehelle myös terveiset, että kyllä se näkkileipäkin on ihan hyvä eväs, vaikka meillä nyt jotain vähän muunlaisia eväitä olikin. Että... Mitä? Oliko niin suuri valhe, että sukset sanoi itsensä irti tässä samalla? Oi. Näihin tunnelmiin on hyvä lopettaa. Tää on ihana viileä tää lumi kyllä. Mä ehkä itse asiassa aion vähän hetken levätä tässä, kun tää mukavasti viilentää. Sitten jatketaan matkaa.